All right. Kaikki, jotka ei ole valmiina, käsi ylös. Kiitos. Okei. Okay. Laittaisimmeko me tämän show sitten tien päälle? Siellä näytetään peukkua jo oveltakin. Moi! Maja! Q. Mä oon Q. Mare. Minä Silke. Ja me ollaan... Henki vielä. Henki vielä. Me kerrotaan tässä kaikkien tyhjänpäiväisiä minuutin verran. Mitäs me kerrotaan? Rauhoitusta. Nää on Jorka rauhoitus. On joo. Okei. Tämä on... Tämä on... Kostelit Finland Tourin vuosimalle ja 2008 ensimmäinen osa. Ja me kerromme tästä, mitä tämä kaikki meinaa ja mitä täällä on syvällistä merkitystä tässä tauolla vielä vähän päästä. Niillä kirjaimilla kirjoitetaan rauhoituttaa, rauhoituttaa. Noi, hyvä, hyvä. Me homma tehdään tässä semmottiin, että me otetaan tänne kolme kisaajaa kerralla eteen, josta yksi kerrallaan tulee tämän ruksin päälle. Te ihailette häntä. Me annamme heille mikrofonia, me kysymme jotainen lehdillä ole omasta tahostaan jotain sanottavaa. Me aloitamme anime- ja manga- ja manhapukuilla. Me siirrymme sitten pelipukuihin. Tuolla ruudulla tulee näkymään lähdekuva, eli mihin hahmon tämä perustuu. Ja me mainitsemme tästä, jos ovat ensi kertaa cosplay-kisassa mukana. Sen me paljastamme tästä. Me emme sen sijaan paljasta, kuka tässä kukuilee, koska me totesimme, että se ei oikeastaan ole kovinkaan tarpeellinen tieto. Me pimitämme. Se ei ole yleensä. Kunniamainintoja. Ja yleisö yksin saa päättää voittajista, eli te ratkaisette. Elikkä tuomarit voisivat vaikka kertoa, kuka he ovat ja miksi he ovat täällä yksi kerrallaan. Kiitos. Ei ole päällä. Otto Martin, mä oon täällä Konitean puolesta. Elina Halme, samassa sanakissa. Janne Suominen, Edward Kustannus. Merkki Nalli, cosplay-harrastelija. Iiris Renkkejä, cosplay-harrastelija myös. Elikkä Pandemiuksen Marjaana ja Urumin puolesta täällä. Eli tosiaan hommahan on se, että yleisö tosiaan päättää, ketkä täällä voittaa, mutta tuomaristo voi myöntää kunniamainintoja erinäisistä hienoista perusteista ja saavutuksista. Näin edelleen. Ja kaikki kisäjät meillä saa kunniakirjat ja tulokset. Julkistetaan myöhemmin päätteessä kello 19. Tämä sali, ja se striimataan niin monen sali, kun riittää yleisöä. All right, ollaanko valmiita? Ollaan valmiita. Pistäkää sieltä käytävästä kolme ensimmäistä tulemaan. No niin, aloitat sinä. Minä aloitan. No niin, numero 2 ensimmäisenä lavalle. Numero 2 on Aldehnoltissa. Kun pitäis sen mikin kanssa olla, vaan mä oon täällä siitä. Olisiko silloin jotain sanottavaa? Minkälainen sää on parasta? Joo, me mainittiin, että kissa on yleisvastaus, jos ei muuta ole. Minkä väliset kukat on parhaita? Siniset. Ja se näinkin. Kiitoksia, kiitoksia. No niin. Numerolla 3 meillä olisi sitten... Niin, tätäkin pitää painaa. Kurenan Yuki Narutosta vuorossa. Ja ensi kertaa kisaamassa, kuten kakkonenkin. Hyvä. Antaa teille. Mitä äänenäkisestä? Ei tullut jotain mielessä? Oletko Tampereella kotoisin? En. Jyväskylästä. Onko hyvä paikka? Paras! Näin. Onko jotain pukuun liittyvää kommentoitavaa? Eipä vain. No, meillä on tässä selkeästi ihan haastetta edessä. Kiitoksia! Ja numero 4. Suoraan
tämän puvun historiaan. Tuli kello 2 aamulla valmiiksi. Oi. Selvä, pitääkin muistaa, jos tuolla tarvitsisi tehdä vielä kuoppa, johon voi mennä kodikäläisen kuolemaan. Mitä? Jos tarvitsee tehdä kuoppa tuohon pihalle, niin kodikäläiset voi mennä kuolemaan, niin jelppaako kaivaa sitä? Totta kai, tänne lähtee. Loistavaa, loistavaa. Sitten seuraava 3. No niin, se on sitten numero 3. Jos löytää sen rutsin siitä edestä, niin näin mitä hiusu ja muumit ei tästä nyt voi erehtyä. No niin. No niin, mitä sä teet vai kiusata Nikko? Pystyykö Nitsu puhumaan? Onko Nitsulla hyvä fiilis? Näin se homma rullaa. No niin, kiitoksia. Sulla on ihan jumala. All right, ehkäpä me vapautetaan hänet tästä paljasta ja päästetään seuraavat sankarit sitten tähän. Seuraavaksi tässä näyttää vaan numero 6. Ja Shokoku Nisaki, Dothat, Legend of the Twilight. Suomi mangana ehdottomasti suosittelen. Mitä sitten pidit tästä? Vai oletko katsonut animea vai mangaa vai onko molemmat tuttuja? On molemmat tuttu. Kumpi parempi? En mä tiedä, ehkä se manga kuitenkin. Sinä on kyllä tietoa, että sopii sun paljon sieniä. Tässä on varmiin tuettava tehtävä. Onko sinulla sieniä takataskussa? Ei ole. Voi hitsi, mä olin nälkä. Kiitoksia. Sitten meillä olisi numero 7, Matsumoto Rakitu, please. Toivomme, että kaikki näkivät, koska se näytettiin hyvin äänekkäästi. All right. Jotain muuta? Ei missään nimessä. Se rullailaa eteenpäin, rullailaa. Jos olette kilkkejä, mä en laulu tällä kertaa. Enemmän pörröä vai löyhenöä? Kissa. Hyväksymme vastauksen ja lukisemme. Kiitos.